Morjesta. Nyt olisi luvassa vähän virtapuoliasiaa vuorostaan. Eli laturihan se on se koko tämän autohivijärjestelmän sydän, eli mistä nyt yleensä tulee kaikki ne tehot vahvistimille ja sun muulle elektroniikalle. Eli ilman laturia ei hirveästi soitella, ellei sitten ole joku semmoinen pelkästään parkissoitettava värkki. Mutta juu, tätä virtapuolta nyt tästä. Eli täällä meillä on laturi. Eli mä oon tähän autoon päivittänyt laturin. Täällä on Denso Hairpin, Hairpin laturi. Eli tuo on niin käytännössä uusinta teknologiaa latureiden rintamalla. Eli tällä on huomattavasti parempi hyötysuhe kuin normilaturilla, ja tämä lataa tyhjäkäynnillä, eli pienillä kierroksilla, oliko se 20 vai 30 prosenttia paremmin kuin normilaturi. Eli täällä on vähän erilainen tämä käämitys, ja sun muuta sillä on muutenkin vähän eroavaisuuksia, mutta mä en niistä kerro sen enempää, mulla on siitäkin omaa videossa sitten jos haluatte kattella. Eli yleensähän, kun laitetaan järjestelmää, niin laturi ei kosketa ollenkaan. Eli pidetään se vakio laturi, mikä autossa on. Ja esimerkiksi tässä autossa, tässä on vakiona, Oiskahan se ollut 65 amperin laturi. Ja tämä on 250 amperin laturi. Eli tämä on ihan älyttömästi tehokkaampi. Mutta tuon teho, se ei tule ilmaiseksi. Eli se tehohan tulee moottorilta. Ja totta kai se vaikuttaa pensan kulutukseen ja kaikkeen muuhunkin. Tai polttoaineen kulutukseen, jos nyt puhutaan yleisemmin. Mutta niin, ja sitten tulee tietenkin ongelmia, kun laturin päivittää isompaa. Eli voi loppua moottorin teho keske, Eli kun tässä olisi se 1.2 moottori. Mä päivitin sen vähän aikaa 1.4, mutta tässä oli 1.2, niin mä sain sammumaan sen tällä tyhjäkäynnillä. Tällä mu 250 amperin laturilla. Et semmoista. Ja se niinku tyhjäkäynnillä meno, tai niin pienellä kierroksilla meno oli tosi niinku tökkivää. Että liian iso laturiakaan ei kannata laittaa. Kannattaa suhteuttaa sen niinku moottorin koko, että on vielä ajettavassa kunnossa auto. No joo, mennään tämän virtapuolen kimppuun. Eli tämän päivityksen ideana on saada laturista vaan enemmän irti kuin mitä alun perin saa, koska nämä kaikki kaapelot, mitä täällä on alun perin, nämä on aika ohkasia. Totta kai tuo on kustannuskysymys, kun tehdään älyttömä, älytön määrä autoja, niin totta kai ne halutaan tehdä halvalla, tai niin halvalla kuin vaan pystyy. Niin sen takia nuo kaapelit on vähän heikot näissä. Eli mä otan tänne vaihtaa laturin ja akun väiden kaapeli paksumpaa ja sitten laittaa kolme maadotusta lisää. Eli jos olette Amerikan hisi touhuja seurailu, niin siellä on niinku suuressa suosios Big Tree ja sitten on Big Four. Upgraded Eli tuota, se on justin tämä virtapuolen päivitys. Eli mä en nyt voi selittää, mitä nuo tarkoittaa. Eli Big ssä siinä on tuo plussakaapeli vaihdetaan, sitten laitetaan kaksi maartusta. Sitten Big Fourissa laitetaan kolme maartusta, eli laitetaan yksi maatus vaan enemmän. Ja se Big 4 se on parempi. Mutta joo, lähdetään tästä plussasta nyt liikkeelle. Eli tätä Laturin plussaterminaalista, se on tässä näin, tuollainen. Mä oon siihen vaihtanut 54 millisen kaapelin. Ja se menee suoraan tänne akun terminaaliin. Tai on vähän isompi hökötys tuossa. Eli se on, se on tuo kaapeli, mikä tuota menee vaan. Eli sieltä menee 50 kaapeli tuonne. Ja siinä välissä ei ole sulaketta. Näissä ei normaalistikaan ole sulaketta ollenkaan sitten ne on vaan veetty sen verran hyvin, että ne ei vaan, tai niin ei vaan oo riskiä niin sillä lailla. Joo, ja sitten nyt on marotuksia. Eikä tuo niin kuin se ensimmäinen. Sitten ne maarotukset Eikä me halutaan laturilta, tai no ihan mistä tahansa moottorilta, ei se nyt oikeastaan ole väliä. Mä itse tykkään vetää suoraan laturin rungosta sen maadotuksen, koska siellä on hyvät pultit tuolla, mistä saa veettyä, että se on kohtuu simppeli omasta mielestä ja ei ainakaan mitään häviöitä sitä siihen välille. Eli me halutaan Martus vetää tänne auton koriin, sitten vetään tuonne akulle ja sitten vielä akulta koriin. Kannattaa muista laittaa kaikki ne maartukset. Eli mä nyt voi näyttää, miten mulla menee. Eli muuta. tää eka nyt menee täältä laturirungosta. Eli tästä moottorilta tänne akulle. Se on tässä. Sitten mulla menee tältä akulta tänne koriin, eli tuonne. Menee 50. Sitten mulla menee vielä tuolla, mä pysty se tuolla moottori alla, mutta mulla menee sitten vielä moottorilta tuonne koriin, menee sitten vielä yksi kaapeli, yksi 54 mm kaapeli, se on tuolla moottori alla vaan. Eli se nyt on se Big Four sitten, eli iso nelonen. Sitten mulla on näköjään tässä vielä yksi ylimääräinenkin, eli mulla on tonne tämän auton omaan maatuspisteeseen, niin menee niin nuo elektroniikka, niin sinne mulla menee yksi 50 vielä tuo näköjään. Se on jossain tuolla se maatuspiste. Tai joo, tässä siis oli tämä, eli siis kolme maadoitusta ja yksi plussa. Eli se yksi virtakaapeli. Eli näin me saadaan latausjännitettä yleensä nostettua semmoinen noin puoli volttia. Ja se on aika, aika paljon kumminkin se puoli volttia jo. Että tuota, tämä on ihan kannattava tämä päivitys. Ihan jo sen puolen voltin kannalta. Ja sitten saa enemmän laturistakin tehoa irti. Tietenkin, mutta se lisäteho, se lähtee sitten tuolta moottorilta, mikä me saadaan, niin se tietenkin syö sitten moottorin tehoa entistä enemmän. Ja mä nyt voin kertoakin, että tässä voi tulla sellainen ongelma, että alkaa niinku tökkimään pienillä kierroksilla, kun ajelee. vaikka on vakiolaturi, niin se voi aiheuttaa sen, että sulla on oikea, jos on tehoton moottori, niin tota, pienellä kierroksella voi alkaa, niin kuin, olla semmoista niin kuin, tökkivää se meno. Ainakin jos popittaa justiin täysillä jotakin oikein semmoista niinku piikästä musiikkia, niin se voi tuntua, tuntua oikein, että niinku moottorikin tavallaan niinku hyytyy aina niin kuin, sen mukaan vähän se. On vähän niinku tökkivää se meno. Sen mä ite, ite huomasin, että varsinkin jos AGM-akkuja käyttää, niin ne tykkää sitä korkeammasta latausjännitteestä. Että jos, vertaa, jos, on perus, perus niin kuin vesijakku, niin sillä ei oikeastaan ole väliä latausjännitteellä, kunhan se joku 14 tuntumassa on, niin se piisaa, mutta AGM, se tykkää vähän korkeammasta, 14,5 voltista ja sun muusta semmosesta, ja tällä systeemillä se yleensä, yleensä niin kuin saa sen joku 14,4 tai jotakin latausjännitteeksi, mutta on semmoisiakin latureita, mikä ei vaan ikinä lataa yli 14 volttia. Ja niissä joissakin on niinku lämpösäätö sisällä, että se niin lämpötilan mukaan säätyy latausjännite. Ja on tämmöisiä kaiken näköisiä, että tästä ei niin välttämättä niin hyödy se jännitteen nousu kautta, vaan tästä hyötyy sitten muuten. Eli riittää virta vaan paremmin noille hifi-järjestelmille. Ja jos pistää vaikka lisää valoa tai jotakin, niin niilläkin saa sitten potkua ihan eri lailla, kun tekee tuon päivityksen tuolle virtapuolelle. Ja tosiaan, jos joku miettii sen miinuskaapeli, mautuskaapeli, vetoo sinne konttiin vahvistimelle, niin ei ole järkeä, eli kannattaa pistää mieluummin tuon korin kautta, ainakin niin kuin yleensä. En mä, ei ole tullut ikinäkään sellaista semmoista autoa, paitsi mopo-auto nyt on semmonen, missä voi olla se ongelma, että sinne voi joutua vetää se virtakaapeli ja mautuskaapelin taakse molemmat. Mutta yleensä kyllä, jos on tämmöinen normiauto, niin se kyllä riittää, että vetää vain lisämaatuksen täältä etuokulta tänne koriin ja sitten vaan Siltä takana vetää sitten vaan korilta vahvistimelle se maatuksen. Että se kyllä yleensä piisaa. Mä pistän tähän vielä jonkun kaavion, että te ymmärrätte, että miten ne kaapeet pitää laittaa Sitten niin tajunnut tuosta mun selostuksesta. Se voi olla vähän epäselvä, kun tää kaapeita vaikka kuinka paljon ja sun muuta. Että voi olla hankalaa, hankalasti ymmärrettävissä. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämän ihmeempiä. Morjens!